Tätä sinä tuupapaskaa maailma ei unohda. Kaikki luulivat jo kuningas Koopan häipyneen. Hän hyökkäsi ja isekkäsi. Koopa oli paska, sperma sieni. Tätä tarinaa maailma ei... Et sä näe, että mä yritän lukea! Tuo oli minun mielilevyni. No siitä sait, kun menit rikkomaan mun mielini. Hei, neropatti! Sinun massiivisuihkuusi tuli juuri patti. Älä sä sälä! Putkimies! Pyytikö joku tulemaan? Älä nyt ole! Älä nyt! Lakkaa jo ihan ilmaista, kakka! Mutta Mario, sinä niin se... Sammakko puvusta! Ottelen. Minä olen hallinnassa! Hassa! Mario, tässä sinulle kuuluu... Mario, tässä sinulle kulollinen maukasta mehevää ja kaiken kaikkiaan huikku herkullista pastaa. Minä olen Mario, tässä sinulle hassista. Ja enhän minä tätä tietystikään itselleni halua ostaa, sillä minä en käytä huumeita. Pidättelee noita lemuavia juoppoja ja narkkareita. Fantastista! Ja nyt pistä hänet korjaamaan se vuoto ennen kuin olemme huonoja myötä. Fantastisia! Mitä kuten hassista?